siihen juna-asemalle. Joo. Ja siis se on hirveetä, jos me ei päästä Friinan vierekkäin, kun sit me ei voida kuvata. Ja sit mä voin ottaa sut. Niin, mehän voi koko ajan seisoa siinä sun vieressä. Kivaa. Joo. Me ollaan perillä. Siis me ollaan jossain tommosessa. Joo. Mitä sä pelaat? Käymässä peliä. Että tuleeko ne olla tälleen niinku sama suuntaan? Onko se hyvä siinä? Ihan hyvä on. Meidän puhelimet kerätään pian pois, niin tää on nyt sitten viimeinen video ennen meidän esitystä. Okei, no niin. Nyt me ollaan siis kisoissa ja... Mun pinnat levisi. Ups. Joo, niin. Me oltiin 7 sijassa. Joo, mut me saatiin Ja kategoria niitä 5. oli... monta. Niitä oli jotain 18. Ja me saatiin kategorian 5. Ei toi on mun pinni. Tuolla on noin jotain pinnejä. Frida siis tiputti sen pinnin. Tuolla. No joo, mutta niinku tuolla sen kengän alla. Tuolla on pinni. Missä? Tuossa sun kengän alla. Katsotaan saako Frida sitä. Mihin se meni? Tohon. Apua. Sori, mä vesin sun hiuksia. En mä edes huomioon. Eiks tees kuvaa? Koska me tehdään tämmönen. Ja. Eiks sä maistanut? Frida syö täällä. Mitä sä syöt? Mä söin vähän ensin. Sielläkin. En mä niitä kaikkea nyt tossa. S5 kanssa. Vai ootko? Tää on pizza. Lisa. Nyt se mun pinni. Ei tää pysy. Seppi puhelin. Se Olis pääsi. mulla oma puhelin, mutta mä en jaksa lähettää sitä videot sulle. Iso vessa. Sitä mä laitan lukkoon, sit on vaikea se auki. Joo, itä. Se vielä haisee ihan hirveästi. Oh my, toi on oikeesti ahdas. Sun pitää sit painaa vielä tosta. Joo, mä tiedän. Älä nyt enää. Tässä tulee tämmönen taipa. Noin. Hyvin meni. Mä oon joko noin ja voimistelet se. Tänne omalle paikalle. Meidän Salanurkkaus. Tässä on mun puhelin. Riinalan MP mun taustakuva. Oho, se on vähän likainen. Se on mä en näitäkään mun viestejä. Miten tää saa? Tää menee YouTubeen. Ei häitä. Aha. Näyttäkää se teidän YouTube-kanava. Tässä on mun kuollut koira. Hei, sä laitat just... Mitä sä syöt? Nyt semmoista. Riisikakkua. Tää on nyt vähän epämääräinen. Tästä saa valon, mutta tää on rikki.
Tässä on meidän eka haastateltava. Mikä se nimi on? Miiria. Hyvä. Sinun nimi? Miira. Joo. Mikä on sun lempiväri? Varmaan vaaleanpunainen tai vaaleansininen. Okei. Hyvä väri. Joo. No, mikä on sun niinku lempiharrastus? Eikä joo. No joo. No kyllä tietenkin. No mikä on sun lempiruoka? En mä tiedä. Ehkä kaikki. No vähän. No. Ehkä jauhannaja. Hyvä valinta. No, Mikä on sun mielestä vaikea liikevoimistus? Ehkä historia. tässä on seuraava. Mikä se nimi on? Joo, sehän ei halunnut sanoa sukunimää, mutta Se ei haittaa, koska ei haittaa. no, eka kysymys on vaikka, että mikä sun lempiväri on? Miika. Oo. Se on munkin lempiväri. Hei, mitä sun tässä on vähän edessä? Sori. Joo. Niin no, mikä sun lempiruoka on? Makaroiden laatikko. Mitä mulla tänään on? Joo. Joo, me siis syötiin lounas. Täällä. Kyllä. No. Oo. Nyt kun ainakin saa. No, kuitenkin. Mikä on sun mielestä? Mikä? Tää on semmonen kokku. Joo, nyt sitten pitää ihan Ei täällä ole haastaa. pikku hetki. Seuraava on ään. Mikä sun nimi on? Moona. Mikä sukunimi? Marilla. Kyllä. No, Moona. Nyt me haastatellaan sua niin. Mikä sun lempiväri on? Liiva ja sininen. Mikä sun lempiliike on? Voit Aivoitastelussa. Ehkä spaka. Joo. No mikä sun mielestä maiteen liike on? Ehkä Ristari heitto. Joo. No, mikä sun lempiruoka on? Tortilla. Hyvä valinta. Ketkä on niinku sun parhaita kavereita? Sinä. Riida. Apa. Aina. Nelja. Joo. Hyvät valinnat, koska siinä on niin. Ja sitten, no... Mikä on sun lempiväri? Ei kun niin. Oho, anteeksi.